Vanhat öljyt tulo pihalle. Pohja roppuu siinä. Sitten tuo suoratin tuolta pitäisi saada pois. Oi vitsi, sehän meni pitkin laattia. Uusi tiiviste tuonne öljyropulle. Se pitäisi saada se tonne. No niin, sinne. Nyt kiristetään se siihen. Se on 17 millin avaa tämä. Kiristetään. No niin. Elikkä näin pääsen nyt kiristyy. Jospa se nyt siinä. Otetaanpas vielä. No, en tiedä tarkentiko se. Kähärä oli 3. Tähän tapaan Pärmäkoski kuvaili hiihtoa. Niskanen, joka juuri siitähän se lähti. 13 sekuntia No Nikola niin. Aattolan perässä. Puijolla järjestely ja uusi sitten tässä. Happe FPC lukemissa 2-1 ja TPS SPV lukemissa. Nythän se on öljytty tämä tiiviste ja keskittyvänsä vajaan 20 minuutin päästä. Ja jääkiekokierrosta ennakoidaan sinne rakoho. Sinne menee. Isoja pisteitä otetaan, niin siihen nivoutuu myöskin varmaan illan teema. Sinne nyt se tosiaan. No niin. Ja se 25 mennään sinne. Nyt se on. No niin. Tuo sieltä pois. No niin. Nyt on alapäähommat tehty. Turhaan valita. No miten ne korvat nyt, vieläkö kestää tämmöistä jatkuvaa musiikin kuuntelua? Okei. Joo. No niin, nyt me varmaan kone käyntiin. No niin, nyt laitetaan käyntiin ja katsotaan kuinka kauan öljyvalo on päällä. Sammuu. Bensaakin on tankissa ja kohta muuten on 400 000 pamahtaa mittari. Niin, nyt on varmaan öljyt sekoottunut. Katsotaan mitä se sanoo. Kyllä on nyt kirkkaat öljyt. Ja minä olisin nähdä, että siellä on jotain. Joo, ylärajas on. Niin siihen. No niin. Siinä se nyt on. Sitten se kaikista tympein homma. Siivoushommat.